Hirviäkö jäljittää niin se alkaa noin 200 metrin päästä, kun tulee tilanne, kun se tietää, että se hirviä on. Siellä lähettävä se rupeaa haukkuun ja siellä lähellä. Näyttää merkkejä, että se on siellä päin. Eli kumminkin, kun sanotaan, että tämmöisen viron voi saada rodusta, niin käympä mä tien, että tuu kätteen. Joku on sanonut, että tämä koira ei hauku, mutta tämä haukkuu.